Terve terve! Tänään pelataan tämmöstä peliä kuin Ice the Horror Game. Minä olen Glubi, minulla on uusi. Nyt tuli äsken tossa semmonen juttu, että mä en enää oo tuolla Ultra Mega Tapo 98, niin mä oon Glubi-tyypillä. Noniin, kato, normaalilla mennään. Tänään koitetaan päästä tää. Ja no niin, press any kiitos. Okei, nyt tehdään tää. Noniin. Mä oon ihan jännittynyt tästä pelistä. Mä oon vetänyt tän pelin jo puhelimella. Jaahas. Mä tiedän, että täällä on ainakin yksi pussi. Täälläkin on toinen pussi. Joo, käydä tsekkaa. Käydä tsekkaa tämä. Yes. Mä oon päässyt tän ihan kokonaan. Ui vittu, se on nopee. Se on mun puhelimessa, ei ole niin nopee. Äkkiä juoksisin tänne, joo. Mä oon päässyt aina tän läpi jo, tän kohdan. Älä sano, että sä tulet alas, älä sano. 5 menee. 10, ei kohta 10. Joo, nyt 10. Oh fuck. Oh shit. No älä. Oh shit. Vittu, se on tulossa. Tulos. Fuck, vittu se on nopea, vittu, juoksi. Come on. Vittu. Ei, nyt mä oon pulassa. Ah shit. Joo, koitetaan kasuaalilla. Koitan päästä tän huomenna normaaliin. Jos me päästään normaaliin, mennään hardilla. Noniin, nyt. Noniin, nyt me ollaan takas. Noniin. Sitten otetaan tuosta. Toivottavasti ei ole niin nopea. Oho. Ja tehdään tämmönen. No. Onko se nopees? On se vähän nopea kyllä. Mutta ei se haittaa. Koitetaan yrittää päästä tää. Älä sano, että sä oot alhaalla. Fuck. Jump. Yes. Missä teitä on? Minä haluan teidät. Älä oo tosissas. Älä tuu tänne, älä tuu. Pysy siellä. No yritän.
Oota hetki, mitä tehdä yksi asia. The second. Noin, nyt mä ollaan takas. Havahdu. Yhden asian yritin. Ja tää on toi basement key. 11. Fuck. 12. Ei kun pian 12. Etsitään tuo. Tuo ei vielä tuo yksi. Oh shit, se on täällä, se on täällä. Älä tuu tänne, älä tuu. Älä tuu. Älä tuu. Älä tuu. Fuck, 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 fuck. Oh yes, yes, yes. Yes, me tehtiin tää. Ja me tehtiin, yes. Joo, tää on klubi ja hyvää päivänjatkoa.